Mä oon aikaisemmin sijoitusvideoilla puhunut sijoittamisen aloittamisesta, indeksirahastoista ja ETFistä. Tänään me keskitytään osakepoimintaan, eli suorien osakkeiden ostamiseen. Tällä videolla mä haastattelen Atte Räihää, joka on 24-vuotiaana kerännyt 100 000 euron sijoitussalkun täysin nollista ja täysin omilla palkkatuloilla. Ja Aten inspiroimana mä ostan mun ensimmäiset osakkeet. Mitä ne on, selvii tämän videon aikana, mutta sitä ennen aloitetaan kysymyksellä, mitä osakkeet ovat. Kun sä ostat osakkeen, sä ostat pienen omistusoikeuden tästä kyseisestä yrityksestä. Otetaan esimerkiksi urheilubrändi Nike. Niillä on nyt ollut tosi hieno vuosi, ne on myynyt innovatiivisia urheilukenkiä ja tehnyt paljon voittoa. Ne on päättänyt, että ne jakaa osinkoa 1 000 000 euron edestä. Nyt jos sä omistat tätä yritystä 1% verran, niin sä saat osinkoa 1% verran. Eli tässä tapauksessa 10 000 euroa tästä 1 000 000 euron potista. Eli tämä on yrityksen tapa palkita niitä omistajia jakamalla osinkoa. Toinen tapa tehdä rahaa osakkeilla on osakkeen arvon nousu. Sanotaan, että sä ostit Nikea 10 vuotta sitten 2011. Sä ostit 100 osaketta ja yhden osakkeen hinta oli silloin 21 euroa ja 10 senttiä. Kokonaisuudessa siis 2 110 euroa. 10 vuotta myöhemmin, eli täsmälleen nyt, Niken osakkeen arvo on 133 euroa. Eli yhteensä näiden 100 osakkeen arvo on noussut 13 300 euroa, eli arvon nousu on tapahtunut 630%. Eli sen sijaan, että sä pitäisit sun rahoja normaalilla tilillä ja että niiden arvo laskisi inflaation takia noin 2% vuodessa, niin sä pistät ne matalan riskisiin indeksirahastoihin, joista ollaan aikaisemmin puhuttu, tai sitten näihin vähän korkeampi riskisempiin suoriin osakepoimintoihin. Tässä vaiheessa on myös hyvä muistuttaa siitä, että kaikki pörssiyhtiöt ei maksa osinkoa, varsinkin kasvuyhtiöt voi käyttää kaiken sen voiton ja omistajilta tulleen rahan esimerkiksi työntekijöiden palkkaamiseen tai johonkin tuotantoon tai teknologian kehitykseen. Nyt sulla on varmasti mielessä kysymyksiä liittyen osakkeisiin, mistä niitä ostetaan, kuinka paljon rahaa tarvitsee ja miten iso riski niissä on. Mä palaan näihin kysymyksiin tämän videon aikana, mutta nyt mennään Atte Räihän haastatteluun. Mä bongasin Aten linkkarissa, jossa se oli kirjoittanut postauksen, että se on kerännyt 24-vuotiaana 100 000 euron sijoitussalkun. Atte on nyt sijoittanut 6 vuotta, se on mun ikäinen ja mä ajattelin, että tästä haastattelusta on varmasti hyötyä sulle ja mulle. Silloin kun täytyi 18, mä muistan, että mä kävin jonkun säästötilin kävin sulkemassa ja menin niin kuin pankkiin ja avasin siellä jonkun niin kuin rahastosäästösopimuksen niin kuin yli 50 kuukaudessa. Siitä se taisi lähteä. Sitten jälkikäteen katsonut, että minkälainen se oli, niin semmoinen korkeakuluinen aktiivirahasto, että ei mikään niin kuin optimistartti, mutta kuitenkin. Sitten palettiin niin kuin siitä kokeilemaan ja siitä se niin kuin lähti. Miten sä aloit niin kuin tutustua, optimoimaan, opiskelemaan sijoittamista? No, aika lailla kantapää kautta, että heitin vaan niin kuin kesätyörahaa heitin just pörssiin ja ostin niinku osakkeet kotimaisiin, ulkomaisiin ja rahastoja. Sitten niinku kävin Facebookissa liittyen just niinku sijoituskerhoja ja tämmöisiä ryhmiä. Sanotaan että 2-3 vuotta se oli vaan sellaista ihmettelyä, että tehtiin vaan hirveän innolla, mutta ei ollut oikein mitään niinku käsitystä siitä, että mitä tehdään ja miksi. Atte painottaa, että tärkeintä on aloittaa. Mä en ole ajatellut sijoittamista niin kuin muita harrastuksia, jotka aloitetaan nollasta, vaan mä ajattelin, että mun on pakko tankata paljon informaatiota, paljon tietoa ennen kuin mä voin ostaa sen ensimmäisen osakkeen. Et se rima on korkealla, mutta kuten Aten tapauksessa, niin tärkeintä on vaan sen, että aloittaa ja sit oppii. Tärkeintä on vaan aloittaa, että ei silloin loppupeleissä mitään väliä, että sijoitat siihen niin kuin kirjaa tai onko se sijoitus se, että siihen niin kuin liityt vaikka Facebook-ryhmään tai kysyt neuvoa joltain. Sama on ihan sama, minkä harrastuksen aloittaa, niin ei sit alkuun tule yhtään mitään. Mutta sitten kun sitä tarpeeksi tekee, niin kyllä sitä niinku vahingossakin tavallaan oppii niitä asioita. No ei semmoisia varsinaisia tappioita, mutta ehkä isommat on ollut se, että tavallaan esimerkiksi niinku ostanut ulkomaisia osakkeita tosi pienillä summilla. Et ajatellaan, että ostat jenkeistä vaikka pörssistä jotain jollain 200 eurolla, niin se on helposti niinku 15 euroa, 20 euroa saattaa olla se, niinku, se kuluu siitä. Niin se on niinku saman tien 10-15 pinnan saattaa olla tappiollisen sijoitus. Aten nyrkkisääntö on se, että kaupankäyntikulut saisi olla korkeintaan 1% koko sijoituksen arvosta. Eli jos kiinteät kaupankäyntikulut on vaikka 9 euroa, niin silloin pitäisi sijoittaa vähintään 900 euroa. Missä vaiheessa tuli ensimmäisiä sellaisia onnistumisen tunteita? Ehkä jossain 2-3 vuoden jälkeen, kun sieltä osuu pari sellaista parempaa osakelöytöä. Huomasta, että okay, nyt nämä rahat tekee tavallaan
töitä mun puolesta, niin siinä kohtaa siihen alkoi ehkä uskomaan. Eikä pari vuotta oli semmoinen olo, että heittää rahaa toivomuskaivoon ja katsoa, että mitä meillä tapahtuu. Tämä oli mulle jotenkin tosi jännä kuulla, koska mä oon aina ajatellut, että sijoittaminen on kestävyyslaji ja että mä oon maltillinen ja pitkäjänteinen sijoittaja, joka pikkuhiljaa joka kuukausi laittaa niihin indeksirahastoihin rahaa ja sit se kasvaa. Kun taas Atte oli näiden rahastojen lisäksi jo alusta alkaen alkanut ostamaan yksittäisiä osakkeita. Ja varsinkin alussa kaikki ei välttämättä mennyt niin hyvin kuin olisi toivonut. Joten sen takia kannattaa aloittaa just sulle sopivasta määrästä, ei todellakaan liikaa. Senkin mä oon oppinut vasta, että ei pidä liikaa sijoittaa. Sitten kun sä sijoitat kaiken rahan ja sitten joku auto vaikka hajoaa tai tulee joku lomamatka tai muuta, niin sitten on pakko ottaa siitä sijoituksesta raha pois. Jolloin se on niinku huono mahdollinen juttu, jota voi tehdä. Seuraavaksi me puhuttiin vähän sijoitusstrategioista. Kuten mä oon aikaisemmin sanonut, mä ajattelin, että mä oon indeksisijoittaja. Eli mä ostan indeksiä ja saan valitun markkinan keskimääräisen tuoton. Tää on kaikille erinomainen vaihtoehto ja oikeasti se, mitä mä suosittelen jokaiselle, eli aloittamaan ETFistä tai indeksirahastoista. Kaikessa yksinkertaisuudessa me voidaan tämän lisäksi puhua kolmesta eri sijoitusstrategiasta. Ensimmäinen on arvosijoittaminen. Tässä pyritään löytämään osakkeita, jotka on selkeästi aliarvostettuja verraten yhtiön todelliseen arvoon ja pitkän aikavälin potentiaaliin. Kasvusijoittaja taas pyrkii löytämään keskimäärin nopeammin kasvavia yhtiöitä. Laatusijoittaja ei taas ota salkkuunsa huonoja tai keskivertoisia osakkeita, vaan pyrkii löytämään laadukkaita yhtiöitä, joilla on kestävä markkina-asema, kilpailuetu ja osaava johto. Näitä sijoitusstrategioita voidaan käsitellä lisää myöhemmin videoilla. Pistä kommenttia, mitä sä haluisit kuulla ja jos tästä videosta on ollut jotain apua. Mitä olisi sellaisia isoja tekijöitä, jotka vaikutti siihen, että sä oot saanut nyt harppauksia tuolla sijoitusrintamalla? Itsellä on niinku pakko myöntää se, että meillä on osunut niinku hyviä teknologiayhtiöitä Jenkeistä. Et esimerkiksi 2019 kesällä me sain duunista sain muutama tonnin lomarahaa, joku 2-3 tonnia. Silloin ostin 2 tonnilla Tesla-osakkeella. En ole nyt siitä niinku reilusti yli 1000% plussalla, olisiko parhaillaan joku 1800% ollut. Pelkästään se parin tonnin sijoitus siihen Teslaan, niin se on tuottanut semmoisen 30 tonnia vähän reilu. On käynyt tuuri, mutta me on myös tavallaan se, että me on ollut joka kuukausi markkinoilla mukana. Duuni on ollut tulospalkkasta, että välillä on tullut enemmän proviikkaa, välillä vähemmän. Mutta aina niin kuin joka kuukausi, oli sitä rahaa tai ei, niin silti vaan hammasta purre laittanut sitä rahaa sinne pörssiin. Ja toinen totta kai viime keväänä, kun maailman loppu koitti ja korona iski maailmaan, niin silloin kun kaikki muut alkoi myymään, niin sitten itse vaan koitti miettiä, että mistä on lisää rahaa, että saa ostettua niin lisää. Alennusmyynti kaikissa osakkeissa. Warren Buffettinkin ideologia on ollut pitkään, että tavallaan, että silloin kun muut on pelokkaita, niin silloin itse pitää olla ahne. Ja toistepäin, että silloin kun muut on ahneita, niin silloin itse pitää ottaa vähän takapakkia. Nyt viimeisen reun puolen vuoden aikana, kun on tutustunut enemmän sijoittamiseen, niin huomaa kyllä, minkälainen missi mulle henkilökohtaisesti toi korona oli, ettei silloin tehnyt oikeita ratkaisuja ja ollut markkinoilla. Mutta toisaalta parempi nyt kuin ei milloinkaan tai myöhemmin, joten nyt pitää olla vaan maltillinen ja valmiina seuraavassa pörssiromahduksessa. Atte sanoi, että leikkimielisesti seuraava tavoite voisi olla kasata se 1 000 000 euron salkku. Onko löytänyt jotain Tesloita? Onko sinulla ajatuksia, että mikä voisi olla seuraava? Marimekon osakkeita ostin vähän niin kuin pitkään salkkuun. Se on niin kotimainen. Sitten tämmöinen ruotsalainen proteiinijäätelö ja proteiinijuomia tekevä tämmöinen lohilo. Se kyllä ihan hetken mielijohtaja. Sitten koittanut kevään syö vähän terveellisemmin ja katsoin, että ok, että täällä on tämmöistä vähän laitimpaa jäätelöä. Ostin sitä ja katsoin, että ok, että täällä olisi niin listautumisanti, niin kävi osallistua siihen. Mutta en kyllä tiedä, että mikä on seuraava tuommoinen niin 10-kertaista vain sijoitus. Toi on aika hauska suhtautuminen tohon. Sä tiedät koko ajan sen riskin, mutta sit sä ajattelet, että nää on kuitenkin vaan plussaa. Mulla on varmaan vuoden video-otsikko tuolla, että ostin ensimmäiset osakkeet. Mut sit ehkä siinä on just sen takia tullut se kynnys. Kuvaa se, koska tää on nyt tällainen video, niin sit se ensimmäinen pitäisi just olla jotain mullistavaa. Vaikka todellisuudessa voi olla just, että hei, tsiikatkaa mun Marimekon paita, että mä ostin just niinku Marimekoa tai että nyt mä nappaan lohi. Ehkä mä menen, tiiäks, vaikka se listautumisanti nyt meni lohilolta ja varmaan Marimekokin on ollut vähän nousussa, voisin niinku tän kannustimeen mennä vaan Nordnettiin ja hankkiin ne ja
aloittaa sillä ja katsoa sitten. Et mulla on aika tommonen maalaisjärjellä ajateltu niin monista sijoituksista. Mä oon ostanut Applen osakkeet monta vuotta sitten sen takia, koska mulla itsellä niin Applen tuotteet on läppäri ja on kännykkää tälleen. Heti Aten kanssa keskusteltua mä menin netin syövereihin etsimään sitä osaketta, minkä mä voisin ostaa ensimmäisenä. Siinä meni 2-3 viikkoa, kun mä luin ja epäröin. Näitä osakkeita mä mietin, että vois ostaa. Mä myös tiedostin, että pörssi on käynyt erittäin kuumana lähiaikoina, ja että mahdollinen droppi on tulossa. Jos katsoo viimeisen vuoden salkkuja, niin monella ne on noussut 50% jopa 300%, joka on epäluonnollista. Pitää muistaa, että historiallisesti pörssi on mennyt noin 7% ylöspäin vuosittain, joten tällainen megakehitys ei ole jatkuvaa, ja jossain vaiheessa se pörssi menee väistämättä alaspäin. Se on hyvä painottaa, että ne pörssin numerot todellakin voi mennä myös alaspäin, vaikka viime aikoina sitä siltä se ei ole näyttänyt. Mutta kuten Atte sanoi, niin pitää vaan aloittaa. Ja silloin kun siellä pörssissä on ne omat rahat pelissä, niin seuraa sitä kiinnostuneemmalla silmällä ja myös oppii tätä kautta paremmin. Ja mun tavoitteena on kuitenkin pitää tää mun ostos seuraavat 10-20 vuotta mun salkussa. Ja silloin tämänhetkinen liike ylös tai alaspäin on vaan pieni häiriö siinä graafissa. Mä linkkaan kuvaukseen muutaman artikkelin omavaraisuusblogilta ja HS-visiolta tästä pörssikupla-aiheesta. Suosittelen lukemaan, mutta nyt mennään varsinaiseen ostopäivään. Tässä mä oon ollut koko aamupäivän, tutkinut taas jostain syystä osakkeita, pultellut vaan näpeissä, että pitäisi tehdä se osto, mutta nyt mä oon päättänyt. Nyt mä teen sen. Arvaa mitä mä ostan. Niin onkin, mutta mä vaihoin. Remedy Entertainment Oy. Koska mä haluun ihan hitosti tuottoa. Tässä samaan aikaan chattailee vähän Aten kanssa vinkkejä tähän hommaan, että miten tää toimii oikein. Valitaan osakesäästötili, toimeksiantotyyppi normaali, määrä 30 kappaletta, välityspalkki on 9 euroa. Eli tää tarkoittaa sitä, että mun ei kannata ostaa 1, 2 tai 10 osaketta, koska silloin välityspalkkion osuus on niin iso. Eli mä ostan 30, kurssi on 43,05, vähän laskussa eilisestä, silti kohtuu korkea, mutta mä myös tiedostan, että tuottomahdollisuudet on paljon korkeammat. Toki riskiä on. Otetaan tähän pari päivää aikaa tehdä toi osto. Ilmeisesti nyt tällä hinnalla ei ollut myynnissä kuin 6 kappaletta, joten 24 kappaletta jää vielä ostoslistalle. Keskikurssi 43,05, arvo 1292 euroa. Juhuu! No sun kysymys on tietenkin, että miksi Remedy tai mikä se on? Se on suomalainen kansainvälisesti menestynyt videopeliyhtiö, joka tunnetaan tarinallisista ja visuaalisista peleistään. Mä en nyt seurannut suoraan Aten ohjetta, mä en nostanut Marimekon paitaa tai Lohilon jäätelöä, mitä mä itse käyttäisin, vaan mä ostin Remedyä, vaikka mä itse en pelaa videopelejä ja en oikeastaan ollut kuullutkaan tästä yhtiöstä. Sen sijaan mä seurasin sijoitusguru Seppo Saariun ohjeistusta. Hän suosittelee ostamaan ETFiä, mutta sen lisäksi 4-6 kasvuyhtiötä Helsinki OMX First North listalta. Tämä lista antaa mahdollisuuden sijoittaa yrityksiin, jotka on vasta kasvuvaiheessa, mikä tarkoittaa, että siellä on korkea tuottopotentiaali, mutta samalla myös korkea riski. Mutta historiallisesti First North-yhtiöt on tuottanut vuodessa jopa 52,4%, joka on todella korkea tuotto verrattuna mihin tahansa yhtiöön. Mä seurasin eri yhtiöitä, mutta päädyin Remediin muun muassa Inderesin suositusten perusteella. Inderes on yritys, joka tekee sijoittajille analyysejä pörssiyhtiöistä. Ja niillä oli suositus, että lisää tätä Remedy-osaketta ja tavoitehinta olisi 50 euroa, kun mä ostin sen 43,15 eurolla. Atte suosittelee mulle, että joka kerta kun mä ostan osakkeen, niin mä kirjoittaisin ylös, miksi mä ostan sen ja miksi mä luopuisin siitä. Mulla syitä oli, mä halusin tehdä sen ensimmäisen oston. Tää oli hyvä kasvuyhtiö, Inderes suositteli, että tätä pitäisi lisää. Peliala on vieläkin kovassa nousussa ja varmasti myös tulevaisuudessa tekee sitä. Ja mä odotan täältä pitkän aikavälin isoa nousua. No, miksi mä sit myisin tän? No, Atte sanois, että älä myy, vaikka
henki lähtisi, mun mielestä tosta on ihan hyvä aloittaa, mutta jos se hinta 10-20 vuoden vinkkelillä nousee tarpeeksi kovaksi, mutta tähän isot kysymysmerkit, että mikä on sitten tarpeeksi kova, niin en tiedä. Ehkä tähän pitäisi olla joku selkeämpi vastaus, mutta mä lähdin aika fiilispohjalta, mulla on kova luotto, että tää nousee. Jos ei se nouse, niin sitten ei voi mitään. Tähän loppuu vielä muistutus muutamasta perusperiaatteesta. Hajautus, eli se, ettei pistä kaikkia munia yhteen koriin. Mun ei kannata ostaa pelkästään Remedyä tai pelkästään suomalaisia pelifirmoja tai edes pelkästään pelifirmoja, vaan mulla on rahastoja, jotka on maantieteellisesti hajautettu, eli sijoittaa eri kohteisiin ympäri maailmaa. Sen lisäksi mun lähtee noihin rahastoihin joka kuukausi pieni summa, eli se on ajallisesti hajautettu. Eli mä en just nyt pistä kaikkia mun säästöjä yhteen paikkaan ja oo sitten ostamatta moneen vuoteen. Suurin piirtein semmonen niinku, sanotaan, 50 000 euroa, kun säästäisi niinku indekseihin. Että tavallaan tekisi sille salkulle hyvän kivijalan, missä on hyvä hajautus, joka maksaa osinkoja ja kasvaa itsestä. Sen jälkeen, kun sä sijoitat sen tonnin sinne, niin se ei ole enää kuin alle 10% siitä salkun arvosta. Sitten sä aloitat siitä, että sä niinku tonnin siihen pelkkään marimekkoon, ja sulla on kaikki sun säästöt niinku siinä. Niin ei välttämättä tule nukuttua öitä ihan niin hyvin kuin se, että sulla on joku 4 eri indeksirahastoa, mihin se on hajautettu. Kulut. Mullakin pyöri monta vuotta mun omassa pankissa sijoitusrahasto, jonka kulut oli huomattavasti korkeammat kuin esimerkiksi ne ETF:t, mihin mä nyt sijoitan, missä kulut liikkuu noin 0,1-0,25%. Kuluilla on ihan massiivinen vaikutus sun tuottoon, ei pidä huolta, että ne on matalia. Nyt jos sä mietit, että missä voisit aloittaa sijoittamisen mahdollisimman matalakuluisesti, niin voin suositella Nordnetin palveluita, jossa mulla on tää salkku, mitä mä oon esitellyt teille. Siellä esimerkiksi Nordnet indeksirahasto Suomi on täysin kuluton. Kulut pyöree 0 euroa. Alhaalta kuvauksesta löytyy linkki, mistä sä ilmaiseksi voit luoda arvosuustilin tai osakesäästötilin Nordnettiin. Suosittelen aloittamaan sillä. Mutta toisaalta nyt kun puhuttiin hajauttamisesta, niin pelkästään siihen Suomen indeksirahastoon ei kannata hajauttaa, koska Suomi on niin pieni markkina, vaan kannattaa ottaa mukaan joko maailma tai USA tai Eurooppa, mahdollisesti kehittyvät markkinat. Mutta sellainen 3-4 eri indeksirahastoa alkuun on todella hyvä määrä. Et monesti ongelma on vaan se, että jos sä kävelet vaikka sinne omaa pankkiin, niin kuin minä silloin 18 kesää sen meni sinne Nordea ja ilmoitin vaan, että hei, nyt aletaan sijoittamaan. Niin ne tarjoaa sulle aina semmoisen vaihtoehdon, missä pankki tekee sitä rahaa, eikä sellaista, missä siellä oikeasti tekee sitä rahaa. Ja sanotaan, että kulut on vaikka 1,5%. No ei se kuulosta paljon, että 1,5% ei ole yhtään mitään. Mutta sitten jos sä vertaat sen indeksirahastoon, missä on vaikka 0,15, niin niitä kun vertaa keskenään, niin se on 10-kertainen se kulu verrattuna siihen. Et sitä ei monet niinku tajua, että kuin iso merkitys pitkässä juoksussa sillä on, että minkälaista kuluu siitä maksaa. Loppuun vielä muistutuksena, ennen kuin laitat nyt isoja summia sijoituksiin, niin mä suosittelen, että sulla ei ole velkaa. Mä en nyt tarkoita opintolainaa tai asuntolainaa, vaan maksamattomia laskuja tai pikavippejä, maksa ne eka pois. 2, että sulla olisi jonkinnäköinen hätävararahasto, eli vaikka säästötili, jossa on 1-2-6 kuukauden sun tulot. Ja sit jos jotain tapahtuu, auto menee rikki tai tarvit johonkin uuteen pesukoneeseen summan, niin sieltä aina löytyy se tarvittava raha. Ja 3, älä sijoita sellaista rahaa, mitä sä tarvit seuraavan 3-5 vuoden aikana, koska se on huono skenaario, että sä laitat nyt kaiken rahan sijoituksiin, mutta sit sä joudutkin ottaa ne jo vaikka vuoden päästä pois. Silloin se raha ei saa tehtyä työtä, aika ei saa tehtyä työtä ja ei tule sitä korkoa korolle -efektiin, vaan ne rahat, jotka laitetaan sijoituksiin, annetaan niitä olla siellä rauhassa niin, että ne kasvaa hyvin. Ja vielä kannattaa muodostaa sen oman salkun kivijalka matalakuluisista indeksirahastoista. Viime aikoina mä oon lukenut muutaman sijoituskirjan, joita mä voin suositella. 7. päivässä sijoittajaksi oli tosi helppolukuinen, nopea kirja, varsinkin hyvä aloittelijoille, ja sitten Seppo Saarion Miten säästän pörssiosakkeisiin. Sen lisäksi kannattaa lukea Aten blogista hänen vinkit, miten hän sai 100 kiloa omaan salkkuunsa, ja sen lisäksi Atte sanoi, että sille voi aina laittaa
DM:ää Instagramissa ja kysellä sijoittamisesta. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit videosta. Tykkää, laita kommenttia, minkälaisia videoita haluat jatkossa tästä aiheesta. Että mä teen, ketä mä haastattelen, jos sulla on hyviä vinkkejä. Ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi. Et siinä alus, niin summille ei edes ole mitään merkitystä. Et ei sillä ole niinku oikein merkitystä, että onko se 50 vai 15 euroa vai tonni. Se on vähän sama kuin avantoon menisi, kun ne varpat dippaa sinne, niin sinne helpompi mennä sitten niinku kokonaan. Et sillä lailla monella käy tavallaan. Sen sijaan, että nauttii vaikka vaatteiden shoppailusta, niin sitten tykkääkin rahastoja shoppailusta tai osakkeesta. Se helposti menee siihen. Ei varmaan kaikilla, mutta itsellä on ainakin käynyt sellaista.